Joona Karjola, tervetuloa takaisin Ouluun. Miten menee? Thanks. It's nice to be here. All good. Sulla on näköjään toi Turun mure vähän tarttu. Yeah, I was there so long time, so it's hard to speak like the people usually speak in Oulu. Joo, kuulostaa erittäin hyvältä. Mitä odotat päivän peliltä FBC Turkuun vasta? Big game. Six points game and I'm waiting that all's win and Kasteli Hornan kattila is going to be full. Mites sitten omat otteet? Onko mitään tuloslupauksia kenties tai tuulatuksia? Mitään tollaista? I will score at least one goal and I will sell it big. Pystytkö vielä kuvailemaan, että millä tavoin? No, you will see. No me jäädään odottamaan. No millä tavoin oot sitten seurannut nyt Turun kotisohvalta Oululuisten seuraotteita ennen kuin nyt sitten paluu koitti? Yeah, like I said in radio, it's a best moment in the day when we have off day and we watch all games with Jesper Hakola, my best friend in Turku, and it's nice to be here right now. Ja huomenna sitten vastassa TPS, et itse pelaa, tuut näkemään Jesper Hakolaa myös huomenna, ja tuut todennäköisesti istuu joko katsomossa tai vaihtopenkillä, niin mitä sitten huomenna päästet sitten ihan itse aistimaan Kastellin tunnelmaa? Mitä siltä odotat, vaikka et pelaa huomenna? I will wait that Jesper Hakola will score at least one goal and Ols will win and I will be in the katsomo and cheer Ols. Kuulostaa oikein hyvältä, Joona. Mä kiitän tästä. Tää oli varmasti kaikista sun haasteluista se paras ja ikimuistoisin, mitä oot täällä tehnyt. Tsemppiä peli. Thanks a lot. Siinä kuultiin päivän mies Pantaa. Kantava paluumuuttaja Joona Karjola. 7 ottelua Turun palloseurassa, niissä 1 syöttöpiste ja se riitti. Tälle herralle, kuten oululaiset salibändifanit tietävät, niin hän ei ole mikä tahansa mies. Se nähtiin tässä haastattelussa ja se näkyy myös kaikessa, mikä ympäröi tätä ottelua. Ja Joona Karjulaa sekä hänen nimeä. Yleisössä on hanskoja, selostajalla on hanskoja, Oululuistin seuralla on hanskat kädessä alkulämpöllä. Ja kuten nähtiin, kapteeni Olli Lukkarillakin jääkiekkohanskat tuossa alkulämpillä. Tervetuloa mukaan.